Miikan kotiostudiota iltaa. Tämmöisten studiojutteluiden aika taas pienen tauon jälkeen. Mietin vähän, mikä voisi olla aihe. Päätin valita vuoristoharjoittelun. Ajattelin, että se on ainakin riittävä, kiinnostava aihe. Olen itse sitä käyttänyt aika monta kertaa. Laskeskelin tuossa, että milloin on ollut vuoristossa ja milloin ehkä en ole ollut. Niin niitä on 2002 vuodesta ekan kerran ja vuoteen 2014 välisenä aikana useita kertoja käyn ne tässä läpi ja sitten sen jälkeen vähän koitan miettiä, että miten sitä on tullut tehtyä, minkä tyyppistä harjoittelua sitten loppuun näitä. Mulla kuitenkin YouTubessa on videoita esimerkiksi Etiopian leiriltä, niin niihin viittaa, niin katsoja, joka nyt ei hirveästi ole kanavalla vielä pyörinyt, niin jotenkin vanhoihin videoihin sitten saa semmoisen niin kuin yhteyden ja saattaa myös kiinnostua niiden katsomisesta. Eli 2002 olin ekaa kertaa, olin aika nuori silloin, en edes muista paljon, mutta 2002 niin 3 viikkoa olin, no, se oli Keniassa, mutta se ei varsinaisesti vuoristossa ollut, se oli koko Kouru-nimisellä raamattuopistolla. Räsäsen Pertti ja Joonas Tanskasen kanssa 21 päivää. Silloin en edes Kalevan kisoihin päässyt, vaan sitten 2004 vuoden Tirrenia, joka oli merenpinnan tasolla, niin sen leirin jälkeen pääsin Kalevan kisoihin. 2007 oli sitten Kenian leiri Niemisen Jaakon ja Liikasen Tommin kanssa. Se oli oikeastikin jo vuoristoleiri. Muistaakseni oli maltillisia vauhtia ja osallistuttiin silloin muun muassa, mä olin jo yli 20 reilustikin, niin Eldoretissa maastojuoksukilpailuun Niemisen Jaakon kanssa, ihan ikimuistoinen kenialaisten kanssa nuorten poikien joukossa juosta, siellä loppu häntä päässä oltiin ja Eldorettihan oli 2000 metriä merenpinnan yläpuolella, että se kertoo vähän jo, että ei välttämättä happi liiku niin hyvin, mutta se oli 2007 ja jotakin treenejäkin täältä. Emme tähän ehkä pysty tarkemmin tarjoamaan. Sitten 2007 tammikuun lisäksi, mä olen usein ollut tammikuulla niin leirilemässä keskellä talvea, niin sitten maaliskuulla vielä innostuin lähteä tuonne Etelä-Afrikkaan. Siellä oli Pekka Kärkkäisen Dahlström-harjoituskeskuksessa hienosti sanottuna, niin suomalaiset paljon leireili silloin ja ulkomaalaisetkin, niin meni 4 viikoksi sinne. Se Kenian leiri taisi olla 3 viikkoa. Leirien kestot itsellä on ollut siinä 4 viikon paikkeilla noin suunnilleen. Visin on 6 viikkoa, mikä on ollut, että en tiedä, toiset tekee lyhyempiä, toiset pitempiä, ylipitkiäkin ne saattaa olla jo. Jos reilusti yli kuukauden menee, tai niin kuin oma mielipide, että saattaa joku väsymys jo iskeä, jos hyvin pitkiä leirejä tekee. Mutta Etelä-Afrikassa oli silloin, ja sitten siinähän se jalkapöytään tuli murtumaan, niin polkupyörää sitten poljin ahkerasti varmaan sen 3 viikkoa, joten tein vesijuoksua. Sinänsä hukkaan ei mennyt. 2008 oli kuitenkin mun paras ratavuosi. Silloin olin uudestaan piti mennä Keniaan Niemisen Jaakon kanssa, mutta silloin oli ne vaalit ja siellä oli sitä hässäkkää, levottomuuksia. Mentiin Nairobin kentälle ja siitä sitten oltiin siinä yksi yö, niin sitten Etelä-Afrikkaan jatkolento otettiin ja siellä sitten ihan onnistunut leirin sain tehtyä, siitä blogia on tullut pidettyä ja no, vetoja on juostu ja nurmikolla, siellä Belfastin radalla muun muassa. Mutta en tarkkaan niin näihin treeneihin nyt ehkä tässä vaiheessa mene, mutta listaan noi treenit. Sitten kissa nyt sitten taas tuli eteen. Totta kai kun Miika puhuu, niin silloin kissa tulee tähän kuulolle. Mutta sitten 2009, kun vaihtui jo,
Voit mä katsoa, että mä olin olinko Portugalissa sitten 2008. Se ei ole meren siinä yläpuolelta korkeammalle. 2009 sitten olin sen 6 viikkoa Hamperi Jarkon kanssa. Oli sitten tosiaan muitakin Simo Vannaksen treenikeskuksissa, eli käynnissä hänen asunnollaan ajoututtiin. Blogia en silloin tainnut hirveästi kirjoittaa, mutta treenejä löytyy. Kantaluu meni sen leirin jälkeen jo Pyhäselän SM-maantien edellispäivän verryttelyssä, niin ei ollut hirveän tuottoisa sitten se 6 viikkoa, ehkä vähän yli pitkä leiri sillä kertaa. 2009 meni sitten toipuessa ja kuitenkin sille tässä maratonilla syyskuulla ennätyskunnossa oli ja ajattelin, että nyt sitten isketään seuraavaa leiriä heti, niin lähdin oliko se Albuquerque, niin tammikuun 2010, eli siitä aika nopeasti ajatus oli Houstonin maratonin juosta leirin päätteeksi. Silloin tuli joku vatsatauti, niin jäi sitten juoksematta Albuquerque, hienosti sanottuna noin 1800 metriä merenpinnan yläpuolella, niin semmoinen leiri tuli vedettyä. Ja sitten joo, okei, mä hyppäsin jo 2009 yli, okei, siinä kun oli toi tammikuu vielä. Joo, se maaliskuuta ennen, missä olin Keniassa, niin mä olin tammikuussa ollut Jari Lahden kanssa tosiaan onnistuneen leirin Etiopiassa 4 viikkoa Henoktsegain luona. Sitten mä lähdin sen Etiopian jälkeen sinne Keniaan uudestaan. Oli kova panostus tammikuulla ja maaliskuulla leirit, niin sitten silloin tosiaan se meni se kantaluu sitten sen Kenian leirin jälkeen. Sitten se Albuquerque 2010 tammikuu ja sitten maaliskuu, no se oli Portugalissa merenpinnan tasolla, ei ollut korkealla. Sitten 2011 Uusi-Seelanti tammikuu, maaliskuu, se on vuoristossa, Tuluko, Meksiko. Niemisen Jaakkohan opiskeli siellä Atlantan lähellä, niin sillä oli lyhyt kevättauko, niin lähdettiin siitä Piotrekin puolalaisen kaverin kanssa, niin Toluca, Meksikoon. Tähän en ole kirjoittanut, mutta se oli ainakin 2500 metriä merenpinnan yläpuolella. Ilmeisesti Valentin Kononen ja suomalaiset joskus 90-luvun lopulla tai vaihteessa, niin sielläkin leireilivät. No siellä taas kävi silleen, että siellä Tolukassa niin jalkapöytä kanssa kipeytyi ja alkava murtuma oli. Jotakin pystyin juoksemaan. Jaakolla oli Hoka One One-nimiset kengät, läskipohjat. Kovasti niille naureskeli, mutta vähän pystyi juoksemaan ja Hoka-merkki on sitten tullut tunnetuksi suomalaisillekin. Niin se lähtökohta oli siinä merkissä nyt niin ylipaksut pohjat. Ehkä vieläkin on paksut, mutta on ne ihan juostavat ja hyvät varmasti, vaikka itse en käytäkään. Mutta sitten oli 2012 tammikuu Eritrea, Asmara pääkaupunki. 2400 suunnilleen Markku Afrikan Maikin kanssa siellä. Oltiin taas se 4 viikkoa. Sitten Fuerteventurassa tammikuussa Maken kanssa, niin se ei ollut korkealla. Mutta sitten viimeinen oli tämä Etiopia 2014. Uudestaan Jari Lahti oli mukana. Markku Afrikan Maikki ja sitten Niemisen Jaakko. Niin siitä vähän tarkemmin sitten kerron. Kattelin noita treenejä, niistä mitä videoitakin muun muassa löytyy, niin 5 kertaa 6 minuuttia, ihan hyvä video. Tässä mietin etukäteen, olisin sanonut, että en ole ikinä happoja mittaillut ja ainoastaan sykkeiden mukaan ja valmentajan treeniohjeen mukaan on aina treenannut, niin sinne me sitten kihulta saatiin, ja varmaan itse ne näytteet maksaa, mutta saatiin mittari käyttöön, niin Jaakon kanssa sitten vähän happoja mittailtiin. 5 kertaa 6 minuuttia oli yksi treeni. Ja tuohan oli tuo sululta, missä me oltiin. Edellisen kerran oltiin Addis Abebassa silloin siellä pääkaupungissa nimisen Jaakon kanssa. Tämä sululta on niinku Addis Abebasta pohjoiseen semmoisen Entoto-vuoren yli ja pari sataa metriä korkeammalla. Ei ole ilman pääkaupunkiseudun ilmansaasteita. Sulutaan se paikka, missä moni huippureenaa suomalaista, jos sinne oikein uskaltautunut. Tosiaan kun tänään tuli Olympiamaratoni, niin Vekelestä puhuttiin, että Vekelän harjoituskeskus ja
Pekelen urheilukenttä, niin sitä urheilukenttää käytettiin, mutta ei siinä Pekelen hotellissa majoituttiin, kun siinä vieressä oli ja vähän parempi nimeltään Jaja Village. Semmoinen hotelli, vähän laadukkaampi, niin siinä majoituttiin ja käytiin, maksettiin sen joku $10. Päätin pari kertaa sitten siinä Pekeleen kentällä. Mutta sinne vaan, jos katsot videoja ja oot kiinnostunut, varmaan toi Mustafa Muse on siellä liikkunut ja Mo Farahinkin kanssa ilmeisesti treenannut. Mutta muut ei ole tainnut sitten siellä reenailla. Siitähän pääsee sitten 3 000 asti Entotovuorille siitä Suluntasta ja korkeuseroa löytyy tämän päivän MM-maratonilla. Kukas sen tuolla, joka sen voitti, etiopialainen, niin mainitti, että hän on aika hyvä mäkisessä maastossa ja Pariisin reittihän oli vaativa, niin varmasti on siellä Suluntassa ja siellä aikamäkisillä reiteillä niin reenannut, että se kyllä siivitti sitten tosiaan olympiavoittoon tällä kertaa. Mutta omia reenejä oli radalla 200 ja siitäkin on yksi video. Ja sitten oliko se alkuleiristä, me tosiaan tosiaan minuuttivetoja juostin, että pätkittiin TV-kovia niin kuin erilaisiin 6, 8 ja 10 minuutin pätkiin. Vähän sitä mukaan, kun sopeutuminen edistyy, niin sai kontrollin pidettyä ehkä paremmin ja sitten että pikkasen rasitustaso matalempana ja ehkä vähän vauhdit korkeampana, kun korkeallahan se vauhti on se, joka hyytyy, kun yksinkertaisesti ei vaan kone saa happea, niin huonokuntoiset tai kansallisen tason juoksijat niin on aika kovilla sitten tosiaan 2400. Itse Sululta on 2796. Katoin sen tuossa ihan googlettamalla, että se oli niinkin korkealla. Ja GPS-kello silloin oli jo itsellä. Olin ehkä silloin hankkinut pari vuotta aikaisemmin, kun 2014 siellä oltiin, niin siitä löytyi itse asiassa kaikki treenit. Ne on julkisia, niin muuta Garmin Connectista. Ja näissä videoissa, mitä tähän laitan, sitten oli tämä, mikä tämä minuuttivedot plus 3 minuutin vedot, niin siitäkin sitten laitan tähän videoon, niin pääset katsomaan, niin siinä on sitten linkki sinne treeneihin. Ja happoja mitattiin ainakin joissakin näissä videoiden mukaan ja yritettiin, että pysyisi aisoissa, mutta ei ole läheskään niin tieteellistä tai semmoista tarkkaa, mitä ehkä nykyään on WK:ta, en ole ikinä juossut. Mestari maratonari Jaakko Niemisen kanssa on mietitty, että eikö me sitten ole riittävän kovaa harjoiteltu, kun tehty tämmöisiä tuloksia, mitä on tehty. Kummatkin on ehkä sitä mieltä, että rasitustahan se WK lisää, mutta sitten tuottaako tuloksia, onko oikotie onneen, ei välttämättä. Määrähän siellä on vedetty, itse on vetänyt määrä ja tuolla oli siellä 190 viikkokin siellä Etiopiassa juostu, että se on se vanha koulukunta, paljon määrää koneeseen ja treenejä kovia, mutta ei 2 päivässä. Ja sitä mitä kokeiltiin silloin 2014, niin oli tämä voimaharjoittelu, siitäkin videot vaikka tuohon tulee. Tuli puntilla tehty ihan maksimivoimaa. Se jäi vähän kokeiluluontoiseksi, koska sen Etiopian leirin jälkeen mulla tuossa häpyluussa, eli reisiluun yläosassa, niin ihan murtuma todettiin ja sitä piti sitten parannella jonkun aikaa ja käytännössä lopetin sen huippuvaiheen harjoittelun sitten siinä vaiheessa. Hemoglobiiniakin sitten seurailin siihen aikaan paljon. Ja voin todeta, että ne vuoristoharjoittelun hyödyt on kyllä näkynyt siinä hemoglobiinassa, että se on korkeimmillaan jopa 158 ollut Eritrean jälkeen, mutta 151, 154 on ollut aina korkealta tulon jälkeen ja tuolla kihulla on käynyt mittauttamassa. Ja sitä ennen on, tai se normi ehkä on 140 paikkeilla. Voisi sanoa, että kymmenisen pykälä on hemoglobiini noussut sitten tällä vuoristoharjoittelulla ja ihan ok. Tuloksiakin on tullut. Sen jälkeen päällimmäisenä tulee mieleen Haagin puolimaraton,
muutaman kertaan, 66 minuuttia mennyt. Hallissakin on tosiaan kilpailu aina tammikuun leirin jälkeen ja sitten sitä kautta vähän kevättä kohti menty. Mutta kevätmaratonia en ole juoksinut kerran. Taisin Hampurissa, mutta se jäi ihan ainoaksi. Toki silloin oli joku EM-maraton tavoitteena, ei mennyt, mutta enempi syksyn maratonari on ollut. Tällaisia muisteluita hemoglobiinista, treeneistä, kohteista, missä on ollut korkealla ja sitten sitä, että minkälaista treeniä olen tehnyt. Tuosta loppuun voi vaikka, katsotaan, jos laitan tuohon videon kuvauskenttään ihan tämmöisen Antron laittaman harjoitusohjelman, mitä korkealla sitten noudatin. Määrää oli, vähän nopeuttakin on tehty, tätä nopeita juoksuja, joka 200 tai jopa 60-vuotiaakin aikaisemmin. Sitten sulutas tehtiin minuuttivetoina sen sijaan, että olisi tiettyä 2 kilsaa tai kilometrin pätkää juostu. Tonnejakin on toki juostu ja en ole kyllä hirveästi siinä katsonut, että ei menisi liian korkealle hapot, vaan vähän vanhan koulukunnan mukaan aina viimeinen veto täysillä. Ehkä näin voisi ehkä tiivistää, mutta ihan tuloksiakin on tullut kansallisen tason juoksuun tai tämmöisiin juoksijan tuloksiin nähden. Tämmöiset muistelut vuoristoharjoittelusta, mitä ajatukset herätti, onko kysymyksiä, voidaan jatkaa keskustelua tuolla kommenteissa. Muuten niin olympialaisten viimeinen päivä huomenna naisten maraton, sitten päättyy penkkiurheilu ja sitten vaan itse syksyä loppukesää kohti treenejä tekemään. Mullakin se polvi ehkä aavistuksen verran parempi. Toivotaan, että tulisi ihan täysin kuntoon tässä lähiaikoina. Mutta kommenttia voi laittaa ja näin poispäin ja kysyä jotakin, jos mä en muistanut tästä mainita. Onko tässä nyt 10 minuutin video noin kutakuinkin. Muuten niin tosiaan niin Olympia huumassa, niin Etiopia paita päällä eteenpäin mennään. Morjesta!